Stand-up-komedia. Viihteen vaikein laji. Yksin lavalla. Omat vitsit. Oma ohjaus. Ei apujoukkoja, ei musiikkia tukena. Viikkoa sitten 10 koomikkoa aloitti jättimäisen urakkansa kisassa. 3 on enää jäljellä. Edessä elämänsä tärkein keikka. Tänä iltana täällä Linnanmäen Peacock-teatterissa selviää, kuka on kansan suosikki. Kuka vie voiton kotiin? Yksi kisan komeista könsikkäistä vai Tommi Tuominen? Hyvät naiset ja herrat, tästä se alkaa. Tervetuloa naurun tasapainon finaaliin. Mä veikkaan, että 8 viikkoa sitten niin oli 10. Täällä kuuluu aivan järkyttävä pörinä ja pulssi. Tommi Tuominen, Robert Pettersson ja Tomi Valamies odottavat tuolla takana vuoroaan. Jokaisella heistä on 8 minuuttia aikaa vakuuttaa teidät. Kohta päästetään heidät irti. Hyvät naiset ja herrat, teillä on tänään valta. Te päätätte, kuka kruunataan naurun tasapainon voittajaksi. Esiintymisjärjestys on arvottu ja äänestyslinjat on nyt auki. Äänestysohjeet kerrotaan teille myöhemmin ja te voitte äänestää aina uutisten ja urheilun läpi ja aina tuloslähetykseen asti. Eli päätöstä suosikista ei tarvitse tehdä ennen kuin kaikki esitykset on nähty. Meillä on myös tuomarit tänään paikalla, tosin ilman sanan valtaa. Antakaa ihan valtavat jättimäiset aplodit. Tuomariston puheenjohtaja, miljoonien metaforien mies Ilari Johansson. Hänen oikealla puolellaan tuomitsee mies, joka myy koomikoita susien kitaan. Stand-upin Hjallis Harkimo, Janne Ruusuvaara. Tänä iltana tuomariston riviä täydentää mies, jonka ajatuksen kulku on vähintäänkin esiintyy teille. Hyvät naiset ja herrat, loistava Ismo Leikola. Janne, mitä me tullaan tänään näkemään? Me tullaan tänään näkemään 3 aivan uskomatonta suoritusta. Mä uskon, luotan 100% siihen. Nämä kundit on tehnyt hirveän duunin, että ne on päässyt tänne asti. Ja tänään ne varmasti kaikki räjäyttää pankin.
No Ilari, mitä näiden koomikoiden nyt sitten täytyy tehdä tänään, jos meinaa kisa voittaa? Nuolla, ei vaan, siis ei vaan siis, en mä pysty sitä sanomaan, mitä heidän täytyy tehdä. Mä uskoisin, että vähän niin kuin Benji hypyssä, että nauttia lennosta ja toivoa, että naru pitää. Eli nauttia siitä jutusta niin paljon kuin lähtee. Tämä on ainutlaatuinen tilaisuus, mihin ne pääsee ja ottaa kaikki ilo irti. Ismo, onko sulla konkarina jotain viime hetken neuvoja meidän finalisteille? Viime hetken neuvoja? Ehkä semmoinen, että jos olet valmistautunut keikkaa hyvin ja olet just menossa lavalle, niin älä missään tapauksessa kuuntele mitään viime hetken neuvoja. Eiköhän sitten polkasta show käyntiin. Esiintymisjärjestys on siis arvottu. Ja ensimmäisenä meille esiintyy Ori Mattilan unelmavävy, taipumaton työn sankari Tommi Tuominen. Tommi Tuominen on mun mielestä tosi sellainen vähän samaa tyyliä tekee kuin ehkä minä silleen, niin kuin, että on niin kuin tosi ilmeikäs. Hienoa olla täällä ehdottomasti. Tommi Tuomista on varsinkin siis tosi kiva katsoa. Raikas niin kuin uusi kasvo ja jotenkin sen matsku on tosi hyvä. Tulee hauskalta kantilta, vähän sellainen mamman poika. Hyvää iltaa. Se on kans hyvä. Hymyssä semmoinen pieni. Sillä, että okei, wow. Hyvät naiset ja herrat, Tommi Tuominen! Oikein hyvää iltaa. Mikä täällä on meininki viikon teatteri? Ai, te näytätte uskomattoman hyvältä. Mun nimi on siis Tommi, niille, jotka missas ton Kivitalon kokoisen esittelyvideon tosta. Joku mummo siellä takarivissä. Onko tämä nyt se Ilkka Jääskeläinen jo sitten? Oliko mitä väärässä kilpailussa hetkinen? Joo. Itse asiassa hauskaa olla Helsingissä, siis koska viime keikka, minkä mä tein Helsingissä, niin se oli laivakeikka Silja Lainilla. Ja mua ärsyttää yksi asia siellä, ja ne on ne kuulutukset. Tiedättekö, koska ne on aina niin tekopositiivisia. Siellä on aina sellainen suomenruotsalainen ääni, tiedättekö, joka on sellainen, hei, mulla on helvetisti enemmän rahaa kuin sulla, ja se on oikein kiva kuule. Mä mietin, onko ne aina samanlaisia, myös niin kuin kriisitilanteissa, tiedättekö. Musta olisi mahtava nähdä kerrankin, tiedättekö, sellainen, että kuluisi valtava pamaus. Sitten se laiva alkaisi kallistua ja sit alkaisi kuulua, tiedättekö, silleen, että hyvät naiset ja herrat, Silja Europa on nyt osunut Karille. Ja tulee uppoama noin 15 minuutin kuluttua. Toivomme, että otatte tavaranne ja juoksette niin helvetisti. Mine damer och herrer, Silja Europa är nu kaputt. Och på 15 minuter vi ska gå blup, blup, blup. Ja sitten olisi puolen tunnin päästä olisi uusi kuulutus. Hyvät naiset ja herrat, Silja Europa on nyt pohjassa. Ja aivan tuota pika meidän alakartte ravintolassa tarjolla on taatusti tuoretta kalaa. Ai, se on mahtava ääni kyllä.
Mutta tota, mä oon siis Orimattilasta alun perin kotoisin ja asun Tampereella nykyään. Ja oikeastaan siis musta tuntuu, että sinne pitää väli, missä sä enää asut, koska kaikilla kunnilla on ihan samat ongelmat. Siis tiedätkö, kuntia yritetään liittää yhteen, ja musta tuntuu ainakin, että mikään kunta ei niin halua liittyä yhteen. Niin mä oon keksinyt ratkaisun. Tiedätkö, että mitä jos liitettäisiin yhteen sellaisiakin kuntia, jotka ei välttämättä edes ole vierekkäin. Vaikka niin kuin Tampere ja Kuopio yhteen. Eikö se olisi ihan hyvä? Nimeksi voitaisiin antaa niin kuin Tampio. Tampio, jossa ihmiset olisivat sekä kieroja että hitaita. Tai niin kuin Ahvenanmaa ja Ähtäri, ja nimeksi annettaisiin vaan niin kuin Ahteri. Turku, Viiala ja Lahti, joka olisi vaan niin kuin Vittula. Mutta että mä oon tosiaan sinkku ja tota noin niin. Mä itse asiassa mä erosin vähän aikaa sitten. Tää on oikeasti hauskaa, koska nyt se mun eksä, se muutti mun naapuriin. Ja tiedätkö sinä, että mun parvekkeelta näkee nyt suoraan sen makuuhuoneeseen. Kiikareilla, mikä on. Mutta anyway, se tarkoittaa sitä, että meillä on sama lähikauppa. Ja siis viimeksi, kun mä menin sinne lähikauppaan, niin siellähän se mun eksä oli, kyllä. Mutta ei yksin, ei. Vaan sen mukana oli, tiedättekö, sen uusi mies. Valtaisa, tumma, pitkä, lihaksikas. En tiedä, mikä tää nyt varsinaisesti kyllä näet. Eikö skrode-kaveri, mutta pieni pää. Voi käyttää Pringles-purkkia kypäränä. Se on oikein kunnon sellainen, tiedätkö, sillä hola, soy Carlos. Me gusta el sexo. Mucho, mucho. Tiedätkö, mä tuun sinne sakeli tuulipuvussa. Hyvä, että vyölaukku ottanut vielä rahoille. No niin, muchos nachos. Carlos on silleen, esto es mi penis. Saman tien, kun mä näen sen, mä niin kuin näen vaan päässäni tietysti sellaisen mielikuvan, kun Carlos on mun eksän makuuhuoneessa alasti siellä öljyttynä vauvaöljyllä kokonaan ja rintakarvat pystyssä, kun Anita Hirvosen peruukki harrastaa seksiä uskomattoman pitkällä peniksellä. Se on niin pitkä, että se menee mun eksän läpi ja tulee sen suusta ulos ja se ottaa iteltään suihin siinä samalla. Ja sitten se menee senkin läpi ja tulee takapuolesta ulos ja menee keittiöön ja nuijii pihvin. Mä ymmärrän, että tämä mielikuva saattoi olla osalle vähän liikaa, mutta se oli mun päässä, tiedättekö? Sitten mä oon siellä kaupassa, että mä katon sitä Carlosta ja mä oon silleen, että mitä tolla mukaan, mutta mulla ei ole. Ja sitten menee Carloksen Porscheen ja mä oon silleen, että helvetin huono talviauto. Ei ole helppoa, ei ole helppoa, mutta tota noin, niin, tässä on tosiaan kesä tehty tällaista niin kuin Suomi-viihdettä tässä uudenlaista sellaista, joka on hienoa. Ja sen kunniaksi mä haluaisin lopettaa tämän mun setin tällaiseen pieneen imitointinumeroon ja tiivistää seuraaviin 2 minuuttiin 25 vuotta suomalaista TV-sketsiviihdettä. Alkaen nyt. Happi loppuu, pieritään. Apuva. Kuljuussa on nähty hirvi. Lähden itse tapahtua paikalle jyvän kautta. No Kustinsa oli menossa kahville, kaljalle kahville, sieltä nukkumaan panemaan. No kato Sauli, terve, mitä vanha mömaa. Kuule, ei sulla 70 lainaa pitosta Helena Salen alapää rutistin, no niin. Pidät tostakin, mutta eihän mä voi näytellä joukkokohtausta, kun mä oon vaan yksi. Sä oot näyttelijä, multipuloido. Ehana Suomen kansa. Poista persällä normaalisti, silakka. Terve, ootsi pöllyttu, etkä mersun. No en. Tämä mies kuuluu parhaaseen A-ryhmään. Hän ei runno. Nunnuka, la.
Juman kautta juna päivää, mä kohta uvita enää mikään. Katoa siihen kyllikin, nyt minä otan muna-asennon. Tässä näin on sille muna-asento näin. Lassella se, mä justiin tossa oli, niin se oli jätkä tosiaan, että kohta alkaa punatulkujen veri löyly. Lasse. Kyllä lähtee. Kesämies, kesämies, kesämies. Se on kyllä hyvä jotenkin. Otetaan tähän väliin seuraava olut, anteeksi soittaja. Aans, teks, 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 teks. Heitä nyt jatimatikin järveen. Plumpsis. Molimme voimelemise kärjöpsti Deimrit Kupperpallin. Kätä, ravaltaja Masse. Sintsi, A.P. Nikkola. Kikkelis, kokkelis, vaan askarellaan, paskarellaan. Simo Valtasut, voi jaffa tulos. Piiri on sairaan nopea. Ja 2 minuuttia. Kiitos. Kiitoksia. Tommi Tuominen kiittää. Yes. Kiitos, kiitos. Uskomaton. Oi, mä oon kananlihalla. Oon täällä uskomaton yleisö. Kiitos. Tuu, mä oon kananlihalla. Kiitos, Tommi. Ei voisi tämän paremmin ilta alkaa. Vai mitä? Mitäs tuomariaitiossa tykättiin, Ismo? Hyvää, Tommi. Olipa kyllä hyvää. Vitsi. No, kiitos. Kiitos itsellesi. Sä osaat imitoijakin tosi hyvin. Hyvä. Hei, hienoa. Siis joo, tosi hauska ja loistava. Mitä tässä voi muuta sanoa? Mä noudatin sun neuvoa vaan tossa. Ai viime hetken neuvoa, hyvä. No Ilari, miten Tommilla meni? No kyllä, siis toi vaan tekee sen, että rupeaa odottaa, että mitä muuta sä pystyt tiivistämään 2 minuuttia. Että niinku Suomen urheiluhistoria 2 minuuttia. No esimerkiksi mun suhdehistorian ihan. Joo. No, jopa no, minuuttiin. Mutta eikö se mene minuuttiin? Ei, se oli loistava. Siis kyllähän se, niin kuin sulla on, sä oot ihan briljantti lavaesiintyjä, että se oli mukava taas kerran katsoa. Kiitos paljon. Kiitos. No mitäs managerilla on sanottavaa? Aika. Ei, kyllä vedet silmissä. Siis aivan loistava oikeasti. Ei, en mä osaa sanoa tähän mitään muuta kuin ihan pirun hyvä. Aivan loistava. Kiitos. Kiitos, kiitos. Joo. No Tommi, miltä susta kuulostaa nämä tuomarien viisaat näkemykset? Ihan jees. Tommia, voitte siis äänestää soittamalla numeroon 0700-71701 tai tekstaamalla 1 numeroon 17132. Vielä kerran jättimäiset aplodit, Tommi Tuominen! Jatketaan samoilla löylyillä eteenpäin, nimittäin lavalla takana odottaa vuoroaan koomikko numero 2. Mies, jonka showssa on yhtä paljon liikettä kuin päässä hiuksia. Eli numerolla 2 kilpailee tietenkin Robert Pettersson. No moi, hyvää iltaa. Robessa on kyllä ihan oma maailma. Et semmoista en ole kyllä ei ole tullut vielä vastaan toista. Mustan sarkastisen huumorin mies. Plats. Mä oon tykännyt aina Roopesta tosi paljon. Parta ja vaatetus muuten. Et niinku, ei niinku nakkikioskelle sä et pyydä sitä jatkoille. Arvaamaton. Se ei ole ihan ehkä välillä niinku ihan heikko herkko hermosimmille tai semmosia, jotka ei osaa niin helposti nauraa itselleen. Karismaattinen. Roopehan on, sehän se vahvuus on se, että se voi olla myös hiljaa lavalla. Ja sit tulee myös naurua. Ja se on ollut sellainen juttu, mitä mä oon yrittänyt tosi paljon tehdä myös. On hiljaa, niin tulee naurua. Ja uskaltaa olla. Ja Roop on erittäin hyvä siinä. Hullunkilta silmissä on niin kuin hänen tämmönen tavaramerkki. Se vaatii vähän munaa, että uskaltaa olla lavalla hiljaa. Ja ei sen takia, että on unohtanut, mitä pitää sanoa, vaan sen takia, että tajusitteko te tämän jutun. Sitten antaa vaan odottaa. Nyt ne tajus. Tavallaan vähän mua pelottaa ne sen silmät. Vähän sellainen pelottava puutarhaton. Hyvä yleisö, Robert Pettersson!
Hyvää iltaa, hyvä yleisö. Minä olen tosiaan Robert Pettersson, mutta nimestäni huolimatta olen kuitenkin täysin suomenkielinen. Suomen ruotsalaisiahan pidetään yleensä semmoisina iloisina ja tyytyväisinä ihmisinä. Ja minä en oikeastaan tyytyväinen kuin hiuksiini. Mukava nähdä täällä näin paljon naisia. Itse olen naisista täysin riippuvainen, eli sellainen feministi. Mä osallistuin kun tuohon slutwalkiin tirkistelijän roolissa. Jengi oli aika yllättyneitä. Ne sanoi, että mä tulin ihan puskista. Mulla oli aamulla vähän semmoinen yliluonnollinen kokemus. Mä näin kaksi täysin identtistä sitrushedelmää. Mä mietin, että voiko kaikki tämä olla vain pelkkää satsumaa. Mä vietin joulun saatanan palvojien seurassa. Niillä oli 3 kuusta. Ovessa roikku komea pentakranssi. Perheen tytär oli just valittu Lucifer-neidoksi. Sitten mentiin käymään hautausmaalla ja pissattiin ristiin. Mä ihmettelin, kun keittiössä oli niin helvetin kuuma, mutta uunissa paistui vaan herkullinen seitan kinkku. Kerran Helsingin keskustassa mä onnistuin jotenkin suututtamaan ulkomaalaisen miesparin. Ne kysyi multa reittiä DTM:ään ja mä sanoin, että you go straight. Mä kävin viime kesänä Porvoossa ja näin siellä vanhan kaupungin kupeessa rakennuksen, jonka seinässä luki F, B ja K. Ja mä kysyin paikalliselta, että mikäs rikollisjärjestö täällä oikein majailee? Ja se sanoi, että ei, se on niin kuin VPK, mutta ruotsiksi. Niin mä en voinut olla lohkaisematta, että että niin kuin farmasti balaa kirkko. No Porvossa eivät nauraneet. Mutta mä yritin vähän paikkailla sanomisiani kehumalla sen vanhan kirkon kattoa. Että sehän on kuin uusi. Näyttää suorastaan tuliterältä. Niin sit mua jo mulkoiltiin niin pahasti, että mä yritin siinä pihalla tarjota papille tupakan ja kysyä, että palaako. Mä täytin tässä äskettäin 40. Kiitos. Ei, älkää taputtako, koska eihän se ole mikään saavutus, ainakaan Suomessa. Riittää, kun lykkää vaan vähän itsemurhansa. Vaikka ei mulla ole sinänsä mitään itsariakaan vastaan.
Kyllä mä voin lähteä oman käden kautta, kun mä oon niin monta kertaa tullutkin. On kyllä pakko tunnustaa, että ikääntyminen vaikuttaa seksiin. Ainakin käsi väsyy nykyään paljon nopeammin. Mä ajattelinkin, että mä kirjoitan nyt muistelmat. Niiden nimeksi tulee Tähän on tultu. Ja kanteen tulee Talouspaperirulla. Ja jollei lukija pidä siitä, niin hän voi mennä itseensä. Se on kyllä jännä, kun aina sanotaan, että ikä on vain numero, koska sehän on sana. Lapsuus loppuu joskus äkisti. Mulla se loppui sillai, että mä tajusin, että joulupukkia ei olekaan olemassa. Isä nimittäin oli unohtanut ne joulupukitamineet autoon. Ja kun mä aamulla läksin ajaa töihin ja näin ne siinä. Kiitoksia oikein paljon, Peacock. Minä olin Robert Pettersson. Ihanaa. Robert Pettersson, mies paikallaan, kirjaimellisesti. Kiitos, Roope. Kiitos, kiitos. Kiitos. Tykkäskö meidän tuomarit yhtä paljon kuin yleisö? Ilari. No siis, mä oon aikaisemminkin sanonut, että siis onko Loviisan ydinvoimalla ollut jotain vaikutusta sun ajatuksen juoksuun. Mutta jos se tekee tuommoista huumoria, mitä toi, niin mä veikkaan, että Loviisan väkiluku kasvaa tuossa parin seuraavan vuoden aikana. Sen paluumuuttoliikenne nousee hyvin paljon. Ihan loistavaa. Kiitos paljon. Roope kertoi etukäteen, että häntä kerta kaikkiaan hirvittää ajatus suorasta lähetyksestä. Miten Roopen hermo kesti, Janne? No aivan loistavasti. Siis ei jännitykset mitään, niin kuin, ei huomannut millään tavalla. Tuossa Pasilassa vapautui yksi areena tuossa vähän puolen vuoden jälkeen suurin piirtein, niin nähdään me Roope siellä. Ismo, sopiko Roope näin isoille areenoille? No sopii. Muutaman kilon saa vielä ottaa lisää. Mutta kyllä, siis Roopehan sopii kaiken kokoisille areenoille. Tosi hyvää työtä, myös kameramiehet pysyy hyvin mukana Roopen tässä meiningissä. Mutta aivan loistavaa, kiitoksia. Aivan mahtavaa. Yes. Roope, oliko sulla itselläsi kivaa? Joo, tosi kiva. Hei, jos haluat Roopen kiertueelle tonnit taskussa, niin soita 0700-71702 tai tekstaa 2 numeroon 17132. Vielä kerran tassut yhteen, Robert Pettersson! Pöydällä on siis 20 000 euroa ja Suomen kiertue. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, siitä tulee taistelemaan mies, joka on piirun verran partaveistakin terävämpi, tosin omansa hukannut, Tomi Valamies. Moi, mä oon Tomi, mä oon koomikko. Joskus katselet Tomin keikkoa, niin mä oon itekin vähän silleen, että wow, okei, okay. Niin että totakin kautta voi niinku
hakea noita juttuja. Ahkera, hän ottaa yleisön kuin yleisön haltuun. Lähestyy ihan omalla tavallaan asioita. Kirjoittaa paljon uutta materiaalia. Tomi on sellaisia, kenen puolesta ei mun mielestä tarvii jännittää. Hän on hirveän älykäs. Kantaa ottavaa välillä ja välillä se on niinku absurdia. Terve Häme! Niinku Antti, niinku sankari. Plutonen. Käynyt Englannissa ja mun mielestä Jenkeissäkin esiintymässä. Sama mikä tilanne, niin hän ei jäädy, hän ei kuole lavalle. Varmaan lukee enemmän kuin minä. Tuskin me naisia ja Annaa niin paljon kuin minä. Se on myös hyvä niin stand-upissa, että tietää asioista jotain. Ei pysty ottaa kantaa ja tehdä niin juttuja niistä. Se muuten sitten tulee vain helposti vaan alapäin juttuja, jos se oikeasti ei tiedä mistään mitään. Terve kaikille, moi. Mä oon Tomi, mä oon koomikko. Ja tämä on hyvin omituinen duuni, mutta ei ole kaikista oudoin, koska yksi mun kaveri on matemaatikko. Ne on ihan täysin sekasi. Mä olin kerran tämän matemaatikon kanssa ihan vaan oluella ja sitten yhtäkkiä sanoi silleen, että Tomi, hei, mul ei oo muijaa. Eli jollain on kaksi. Yksi mun toinen kaveri on automekaanikko, niin mä kysyn sitten ihan suoraan, että miten muuttaisit työn kuvasi. Niin hän sanoi vaan, että en mä mitään korjaisi. Mä oon itse kotoisin 80-luvulta, ja silloin oli kaikkea kivaa. Voi, silloin oli kaikkea tosi siistiä. Niin 80-luvulla oli limukone. Aivan loistava. Limukone teki musta se miehen, joka mä nyt oon. Mutta kaikki ei ollut silloin kivaa 80-90-luvulla, koska mua itse asiassa kiusattiin koulussa aika paljon. Ja se on nykyään hirveän outoa, jos mä jossain kaupungilla ja sattumalta näen jonkun entisen koulukiusaajan. Niin se on hirveän omituinen tilanne, koska ennen ne kuittaili mulle siitä, että mä oon ylipainoinen. Ja nykyään ne myy mulle pikaruokaa. Joku hieman... Hieman epäloogista. Mutta eihän niillä ole mitään traumaa. Ne on ihan fiiliksi. Ne on silleen, Tomi, mä näin susta lehdessä kuvan. Mä vaan mietin, että et sit vieläkään oppinut lukemaan. Tekstiä oli vieressä. Mutta jos on tämmönen ihan rehellinen nörtti, niin on kiva olla aikuinen. Koska aikuista ei haukuta samoista asioista kuin lasta. Et kun mä olin lapsi, niin mua haukuttiin siitä, että mä oon liian fiksu. Niin ei haukuta enää. Mut eihän aikuinen voi tehdä silleen, että suuttuu jollekin toiselle aikuiselle ja sit se on silleen, hää, sulla on logiikka. No. Osuipa arkaan kohtaan. Mut joo, mä yritän olla hyvä ihminen ja toimia oikein ja kaikkea. Niin kuin silleen. Mutta siihen mä vedän rajan, että mä en suostu ostaa onnellisen kanan munia silloin, kun mä oon itse huonolla tuulella. Mun ruualla ei saa mennä paremmin kuin mulla. Joo. Se, että loppuu se virnuilu. Tajuuks se, että mä syön sut. Mutta mä kävin kaupassa ja ostin kondomipakkauksen, koska olen optimisti. Se oli nolo tilanne, koska mä muistin viime hetkellä siinä kassalla, ostaa sen pakkauksen pelkästään sen takia, että se myyjä oli raskaana. Niin hieman tukala keskustelutilanne. Kun hän oli hirveän kohtelias, hän oli silleen, että tulisiko vielä jotain muuta. Mä sanoin, että eiköhän tässä ollut kaikki. Ei kun vena! Tärkein meinasi unohtua.
Sitten mä luin sitä pakkausta. Tsekatkaa joskus, tämä on täysin totta. Kondomipakkauksessa lukee säilytettävä viileässä ja kuivassa paikassa. Nyt on logistinen ongelma. Mitä mun pitäisi tehdä? Se niin kuin, nyt et kastu. Nämä menee pilalle, lue ohjeet. Joo, mutta itse asiassa mä voisin kertoa kaikki henkilökohtaisesti traumaa. Mut on kerran jätetty tekstiviestillä, jos oli väärä numero. Eli joku tyyppi, ketä mä en ole ikinä tavannut, on sitä mieltä, että me ollaan liian erilaisia. Niin kuin ennakkoluulinen voi olla? Mä tekstasin heti takas. Mä olin sellainen, että ei me olla niin erilaisia. Me ollaan molemmat heteromiehiä. No. Anna rakkaudelle mahdollisuus. Send. Ei vastannut. Mä oon itse hetero, en mä tiedä, onko siltä nyt hirveästi väliä. Kuitenkin niin kuin 2013 ehkä mun tässä keskittyy johonkin muuhun. Mutta joillekin se on vieläkin tosi iso juttu. Mä pelasin kaverin kanssa Scrabble, sitä sananmuodostuspeliä, niin meille tuli riita. Kun mä sanoin, että ihan varmasti suomen kielessä ei ole sellaista sanaa kuin päähomo. Toi ei oo sana. Ei ookaan. Niin, mutta tämän kaverin mielestä oli. Se ihan fiiliksissä vaan järjesteli niitä palikoita ja sanoi, että oha, niillä nyt joku johtaja. Mun mielestä parisuhteet on hankalia. Etenkin sitten, kun niistä tulee vakavampia. Et mä seurustelin yhden naisen kanssa ja sitten siitä tuli niinku vakavampaa. Ja sitten hän halusi mennä kihloihin yhden tyypin kanssa. Ja siihen mä vedän rajan. Mä olin silleen, että mä jätän sut. Turha soitella. Ei oo soitella. Meitsi voitti. Se on hyvä minä. Mut mä... mä oon itse asiassa ruvennut käymään salilla viime aikoina. Ei varmaan hirveästi näy päältä. Mutta mä huomasin salilla, että jotkut asiat siellä ei aluksi tunnu yhtään missään, mutta sitten ihan yhtäkkiä rupeaa sattumaan. Niin kuin vaikka bodareille kuittailu. Et se menee sen 5 minuuttia, mutta sitten osuu niistä kohdalle aina just se yksi, joka osaa prosessoida informaatiota. Sitten se on silleen, että sinä haukku on minä. Niin, en mä enää uskalla kuittaa niille päin naamaa, mutta mä tykkään niin kuin salakuunnella, mitä ne juttelee. Mä oon siinä seinän takana silleen, koska bodareilla on tosi jännät jutut. Mistä ne puhuu silleen, että miten ne pääs vitosluokalta? Et ei se intensiivisyys, vaan se toistojen määrä. Jos on nyt bodareita, niin kuin ohjelmaa katsomassa täällä yleisössä, niin ihan oikeesti en halua kusta kenenkään raijuustoihin. Kiitos, mä otan valmies. Kiitos. Kiitos. Oi, mitä tyyppejä. Mahtavaa. Kiitos Tomi. Janne, oliko Tomi tänään elementissään? Olihan Tomi tänäänkin elementissään. Tomi on aina elementissä. Niin kuin tuossa sanottiin, Krissa sanoi, että Tomi on semmoinen niin kuin luotettava. Ismo, mitä sä tykkäsit? Oli tosi hyvä. Siis todella hyvä veto. Voit ostaa onnellisen kanan munia tästä eteenpäin, että kyllä että hyvä.
No Ilari, anna palaa, mun on ihan turha kysyä mitään spesifiä, kun sä kuitenkin horiset niitä omias. Niin... No niin, no se on ihan totta. Mutta eikö mä haluan, Tomi, mä lupaan, että mä ostan sulle kausikortin jonnekin salille, koska mä haluan tulla ihan vierestä katsoa, mitä tapahtuu sen jälkeen. Ja... Ehkä vähän virtsaa ja vähän raijuustat mukaan, mutta siis se oli, ei, olihan se loista. Siis sulla on se, että Tomi, sä luot oman maailman ja me lähdetään siihen mukaan hyvin helposti. Ihan hirvittävän paljon kiitoksia taas. Kiitos. Tomi, mikä fiilis itellä? Nyt ei jännitä enää niin paljon. No asiahan on näin, että kaikki työ on nyt tehty ja nyt ei voi kuin odottaa, että mitä kansa päättää. Eli Tomin voit saada omille kotikulmillesi, jos soitat numeroon 0700 717 03 tai lähettämällä tekstarin numeroon 17132. Hän oli siis Tomi Valamies. Ja nyt viimeistään ne popparikulhot alas ja puhelimet käteen, koska tänään me ei valita ainoastaan kisan parasta koomikkoa ja lahjota häntä valtavilla summilla veronmaksajien rahoja, vaan tänään myös päätetään, kuka lähtee Suomen kiertueelle, eli kenet sinä haluat omille kotikulmillesi. Anna äänesi kuulua. Kuuluisi valtava pamaus. Sitten se laiva alkaisi kallistua. Ja sit alkaisi kuulua, tiedättekö silleen, että... Herrat naiset ja herrat. Silja Europa on nyt osunut Karille. Lapsuus loppuu joskus äkisti. Mulla se loppui sillai, että tajusin, että joulupukkia ei olekaan olemassa. Isä nimittäin oli unohtanut ne joulupukitamineet autoon. Ja kun mä aamulla läksin ajaa töihin ja näin ne siinä. Mä olin kerran tämän matemaatikokkaan ihan vaan oluella ja sitten yhtäkkiä sanoi silleen, että Tomi hei, mulla ei oo muijaa. Eli jollain on kaksi. Kilpailun voittaja ratkeaa siis tuloslähetyksessä uutisten jälkeen, mutta sitä ennen vielä lisää viihdettä. Toivottakaa lavalle tervetulleeksi itse Ismo Leikola! Heippa, hei, heippa, hei. Tuota, Ismo tässä. Laulan biisin. Tuota, mua pyydettiin, että tee jotain tässä ja tee mielellään biisiä. Mä ajattelin, että mulla on niitä biisejä, mitä mä oon tehnyt, pendolinia ja tämmöstä. Ja mä ajattelin, että mä teen semmoisen. Mutta kun mä oon katsonut tätä ohjelmaa, miten ahkerasti nämä tyypit on kirjoittanut, niin mä ajattelin, että kyllä perseesuti munkin on tehtävä joku uusi. Mitä on nyt sit uusi? Tämä on siis biisi. Ihan uusi biisi. Mä oon ajanut koko kesän autolla aika paljon ja tää kertoo siitä. Suomessa on kesällä kiva ajaa autolla teoriassa. Käytännössä ei yleensä. Koska siinä on kaikkia esteitä. No niin. Tää on myös mun oma sävellys. Melkein. No niin. Suomen kesässä tahtoisin ajaa vaikka koko yön, mut joka paikassa vitun tietyö. Persettä pakottaa tää autossa istuminen, olen hikinen. Missä asfalttikone, jonka savua jo haistelen?
Vai tuleeko se haju tuolta työmiehen viivasta? Aika hiivasta. Eihän niitä yleensä niitä ukkoja edes näy missään. On vaan kyltti ja reikä tiessä. Nyt on jo ihan liian pitkä matka kuljettu. Toinen kaista suljettu. Sisko tahtoisin mennä, mutta moottoritie on kesken. Työkoneiden valot mulle huutaa. Tahtoisin valittaa, mutta en tunne kunnanjohtajaa. Perillä ois unelma, mutta tietyö on totta. Ja toinen se kestyy. Kohta lähden etsimään oikotietä syvältä metsästä. Eikö tämä sama tietyömaa ollut tässä jo viime kesänä ja sitä edellisenä? Tahtoisin lähteä, mutta on seurattava kylttiä. Alkaa pikkuhiljaa kyrppiä. Sisko tahtoisin mennä, mutta moottoritie on kesken. Ja joku huomio liivinen mulkku mulle huutaa. Tahtoisin kaasuttaa, mutta siellä voi olla myös ratsiaa. Tää on poliisien unelma, uusi 50 kohtaa. Uusi 50 kohtaa. Kiitoksia. Ihan mahtavaa, ihan mahtavaa. Kiitos Ismo, kiitos Ismo. Hyvät katsojat, muistakaa äänestää. Me täällä jatketaan vielä uutistenkin jälkeen ja silloin tietenkin ratkeaa kisan voittaja. Antakaa vielä isot aplodit Ismolle ja kaikille meidän koomikoille. Pysykää kanavalla. Uutiset keskeyttävät Ilkamoinnin naurun tasapaino finaalissa, mutta ei hätää. Palaamme Piikokiin uutisten jälkeen. Illan elokuvana nähdään kuukauden westernina Tom Horn. Osallistu Yle Areenan sketsikilpailuun ja naurata koko Suomea. Käsikirjoita ja kuvaa oma sketsisi. Paras palkitaan 3 000 eurolla. Säännöt ja osallistumisohjeet löydät Yle Areenasta. Miksi potilasta elvytetään, vaikka hän on kieltänyt sen hoitotahdossaan? Mä kauhistun ja sanon, että tätä ei ole sovittu. Ei saa elvyttää. Sota aluelennon johdosta. Vaaraantuuko lentoturvallisuus, jos kaikki keskitetään Vantaalle? Suomen somalialainen kätilö palasi Somaliaan. Millainen kulttuurishokki oli vastassa? Ihan kuin minä puhuisin eri kieltä. Ajankohtainen kakkonen tiistaina ilta 9. Nähdään silloin.